No pakko kai tää nyt sit on tehdä, kun tää Teutari on soitellut mulle melkein joka päivä. Mä kyllä sanoin, että en mä tämmöstä rupea lukea kameralle, että mun uskottavuus menee ihan täysin. Kaikki kattoo, että mä oon myynyt itteni. Sieltä Teutari sanoi, että ei tätä edes esitetä MTV-kanavilla. Ja mä olin, mitä järkeä siinä sit ohjeesta nää kukaan. Ihan sama tehdään nyt sitten, että Spede on tyytyväinen. Käykö se? Hyvä. Mitä tahansa lisätietoa haluatkin MTVn kevään upeista sisällöistä, käänny asiakasvastaavasi puoleen.